Lähes 5000 katsoja oli ahtautunut Alajärven keskuskentän pieniin katsomoihin, kun rakas vihollinen Seinäjoki tuli vieraaksi. Toinen viime vuoden loppuottelu, josta putoaa heti ensimmäisellä kierroksella. Sarjasysteemi on melko raaka. Niin, no, en tiedä mikä oikea tuota. Tietysti tässä nyt on kaksi vahvaa seuraajaa, jolla yleisö käy, ja tästä toinen joutuu lähtemään. Niin kyllä tämä niinku, tälle alueelle on aika kova isku, että tästä toinen lähtee. No ei sua pelota yhtään tämä tilanne. Viime vuoden loppuottelujoukkueet ovat nyt vastakkain heti ensimmäisellä kierroksella. Ei, jos näissä hommissa pelkää maalaakaan, niin se pitää olla kotona silloin. Ottelusta odotettiin Jussien Kärjen Mika Sivusen ja Alajärven lukkari Matti Iivarisen kaksintaistelua. Sivunen aloitti oivallisesti ja Masa meni vipuun. Myös ensimmäinen juoksu oli Jussien käsiala, asialla Tyynelä ja Mäntymaa. Ankurit vastasi heti omassa sisävuorossa lyöjinä Vainiokivipelto ja Iivarinen. Taukotilanne oli ankkureille 6-2. Jussit tuli vielä kerran, kolme juoksua kuudennessa ja juoksut tasan 6-6. Ankurit vastasi heti omalla sisävuorollaan ja vielä viimeisessä vuoroparissa kolmella juoksulla. Näin ensimmäinen osaottelu päättyi lukemiin 11-6.